Eikö olekin kummallista, että tänä päivänä toitotetaan lähes joka torvesta downsizingista, aivan kuin se olisi täysin uusi ilmiö automaailmassa? Ei muuten ole. Moottoreiden pienentäminen ja autojen keventäminen, nehän on ikivanhoja juttuja, joita on sovellettu ties missä laitteessa milloinkin. Esimerkiksi tässä Maseratissa. Maserati Merak on erittäin harvinainen ja italialaista eksotiikkaa suorastaan huokuva auto. Mutta tämä yksilö on todella poikkeuksellinen. Se on prinsessa Dianan ja hänen miesystävänsä Dodi Al-Fayedin kuherteluauto, jolla he liikkuivat Lontoossa 90-luvun loppupuolella. Kyllä, juuri tämä sametin vihreä yksilö, joka on nyt suomalaisessa museorekisterissä. Maserati Merak esiteltiin vuonna 1972 Pariisin autonäyttelyssä. Auto suunniteltiin Citroënin omistuksen aikana ja muodot tulivat kenenpä muunkaan kuin legendaarisen Giorgetto Ciusaron kynästä. Se on Maserati Boran downsizattu pikkuveli, jossa on ison V8 sijasta Maseratin 3-litrainen V6-moottori. Tämä on muuten ihan sama V6, jota Sitikka käytti itse omassa SM-mallissaan. Ja tässä Merakissa siitä on irrotettu 190 heppaa, mutta tässä yksilössä liki 260. Maseratin siirryttyä De Tomason omistukseen jatkettiin downsizausta edelleen, kun 1977 esiteltiin yhä kevyempi Merak 2000 GT, jossa oli 170 hevosvoiman 2 litran V6. Tehokkainta Merak SS-mallia valmistettiin puolestaan vuoteen 1982 saakka. Oravan pyörästä irrottautumista ja eräänlaista elämänhallinnallista downsizausta salamavalojen ulottumattomissa pyrki myös prinsessa Diana uuden kumppaninsa Dodin kera toteuttamaan viimeisinä aikoinaan. Mutta kuten tiedämme, Dianan ja Dodin matka jäi julmalla tavalla kesken. On kuin kohtalon ivaa, että prinsessan matka päättyi rakkauden kaupunkiin Seinejoen alittavaan tunneliin. Merakin taru alkoi Pariisissa, Dianan päättyi siellä. Kun eksoottisen klassikkoyksilön ikkunasta katsoo ulos, aika seisahtuu.